Muumilaaksossa satoi sinä kesänä. Kaikki oli valtiota ja vittu. Siellä oli joku yks homo, ku ei ollu autiota sittenkään ja sit se vaan käveli ja vittu se kastu, koska se ei pidä sitä sateenvarjoa oikein. Jumalauta! Homo! Tule! Ja se oli hullu, kun se huuteli jonnekin, missä ei ollu vittu ketään ja se meni johonkin taloon, kun se ajatteli, että vittu siellä olisi jotain jolle huudella ja sit se vittu meni sinne ja kato nyt saatana, kun koputtaa oveen, siinä on ovikello saatana. Moi, mitä mun plan? Et tule sisään, muukalainen. Äiti, täällä on muukalainen. Minä tulin huutamaan. Mitä? Minä... En huuda tarpeeksi kovaa. Tule nyt vittu sieltä. Kuka vittu? Ei siellä oo ketään. Ole hiljaa, minä huudan sinulle, kun minä huudan sinulle. Ei kun... Kattokaa nyt vittu, saatana. Jumalauta, mä kuulen ääniä. Vittu, näin tätäkö ne silokit tekee? No kyllä ne varmaan. Joo, ei vittu, mä oon sekasin. Entäs pystyy juomaan? No niin, mitä vittua? Ei oo ketään. Otan viinaa. No mitä vittua nyt tänne saatana, josta vähän äkkiä. Anna mulle, että mä voin nuhuutaa kännissäkin. Joo, tanna! Vitun neekeri. Et ole musta, mutta sä oot sisäisesti neekeri. Kaikki me ollaan sisältä neekereitä. Kiitos. Viina! Mitä vittu, älä huuda siinä, saatana homo! Tää on vakava tilanne. Ei ole, kun me ollaan kakkukahveilla. Me juodaan viinaa. Terästettyä viinaa. Siinä on sekoitettu lisää viinaa siihen viinaan. Saadaan oikein hyvää siitä ja nähdään kaikki asioita ja kuullaan ääniä. Ei ole sillain, kun... Älä sinä puhu päälle, vittu! Tää on terästettyä paskaa! On pakko juoda tätä, että olis hauskaa, kun... Ei heti, kun on hauskaa ilman viinaa. Ei vittu, tää aine alkaa vaikuttamaan tänään asioita. Ei vittu, mitä vittu. Eikö siis tällaisella. Vittu, mitä helvettiä sun äänelle on tapahtunut. No niin, no vittu, tää vaikuttaa mun elämääni ikuisuus. Ei, kun tää on se elämä, kato Nirvana ja vittu. Joo, on. Joo, kato, tää on pyhän kolminaisuuden multihumpettuma. Mikä luulet? Mä luulin, että me vaan juodaan terättyä paska. Mikä vittu tuolla on? Mitä sä kattelet mun taakse? Sä näet varmaan näkyjä taas. Näkyistä puheen olle. Narin. Hui vittu, mikä siellä on? Jumalauta! Aaaa! Katso! Ovi aukes, saatana, kato ne avas! Noniin, mitä vittua taas? Kattokaa, mä jätin sinne jalanjälkiä, kun mä olin niin... Olin, kato, kussun jalkapohjiin, niin siitä jäi... Tiedän mekin jalanjälkiä. Oi, oi, onpa hyvää kusta sinun jalkapohjissa! Saanko minäkin? No ei, sitten mennään tänne! Tossa vois tää ydinpommin. No niin, pojat ja tytöt, vittu mä oon kännissä. Tässä on minun hyvä esimerkki, ettei kannata juoda viinaa. Mitä helvettiä? Näyt patoavat. Eihän siinä ees näkynyt mitään muuta kuin se... Joku, se nimittää ydinpommi! Herra jessas! No niin, lisää kampinaa. Ei vittu!
Piinat katoaa ilmaan, saatana! Lopeta se, mä haluun juoda! Vittu. Pers, keksin jotain sanottavaa vielä. Minä olen virtaava! Tänne! Minulla on käsi! Voi vittu, mikä ihanan silkiät kädet sulla. Saisinko koskettaa? Ei koskia vittu, et saa kiinni. Loppu, saatana. Nyt ahetaan lisää sinulle. Kilin, kilin. Nyt. Voi vittu, mä en edes pidä tätä sateenvarjoa päälläni. Ja niin alkoi bileet ilman tuutikin.